Voi Dan, miten ikinä selviät käymään Twilight Sparklein hellää hoivaa? Ja tätä kutsutaan puhelinvastaajaksi. Enpä tiedä Twilight. Onkohan Equestria valmis tämän tasoiseen teknologiaan? No, ajattelin. Outoa, en ole kertonut numerooni kenellekään. No hei, olet juuri soittanut prinsessa Twilight Sparklelle. En pysty juuri nyt vastaamaan, koska olen hoitamassa prinsessan tehtäviä. Nimittäin olenhan prinsessa. Mutta jätä toki viesti vastaajaan, niin otan mahdollisimman nopeasti yhteyttä. Kui se kehtaat olla vastaamatta mulle? Olet saastaa, arvoton, saamaton visvasyylälortti! That's it! Me ei olla enää kamuja! Mä vihaan sua! Se on loppu, jos sä koitat enää edes puhua mulle. Mä toden totta kuristan sut. Tuttakas kun saat tän viestin. Tää on Danilta.